Terve. Ennen kuin pyörillä pääsee koeajolle, niin siihen pitää laittaa kumit vanteille takaisin. Ja ennen kuin tätä hommaa teen, niin ajattelin vetää niihin jo lopullisen värin pinta. Ennen kuin maali alkaa ruuskuttelee, niin vanteen pinta kannattaa puhdistaa. Ja mä teen tämmöisellä P100 karkealla hiomanauhalla se. Tällä lähtee pölyt ja rasvat pois tästä. Sivuja en tästä vanteesta hio, kun tähän tulee vannejarru eteen, niin se kuitenkin hinkkaa jarrupinnasta maalit pois. Kun vanne on hiottu, niin puhdistaa siitä hiomapölyt pois ja sen jälkeen leikkaa pinnoja suovaava sapluuna maalauksen ajaksi. Tämä leikataan tästä saksilla. Ilmahan ei näin marraskuussa ole mitään maalausilma, mutta on se sen verran maalausilma, että mä voin tämän videon tehdä. Sitten vaan rengas pyörii ja sapluna suojaamaan pinnoja ja maali siihen. Ihan tasainen ei vielä tullut. Vedetään vähän lisää. Noin. Nippeleiden maalaamiselta ei tällä konstilla näköjään voi välttyä. Mutta muuten maali on aika tasaisena kerroksena tuossa. Kuivuu toki epätasaisesti nyt, kun ollaan ihan nollakelissä. Seuraavaksi irrotaan vanteen pyörästä ja vie sen tuonne pannuhuoneeseen kuivumaan ja tee saman homman takarenkaalle.